Tervehdys! Olen Rauno Velimäki, palveluhenkinen, organisoinnin ja hallinnon ammattilainen. Restonomin AMK-koulutuksen ja yrittäjän ammattitutkinnon myötä minulla on vankka pohja liiketoiminnan eri osa-alueista. Olen toiminut muun muassa suoraan toimitusjohtajan apuna, hoitaen talouteen, henkilöstöhallintoon, IT-asioihin ja moniin muihin yrityksen päivittäisiin toimintoihin liittyviä tehtäviä. Kiitosta sain varsinkin siitä, että hoidin vaikeatkin asiat huolella yrityksen haasteellisesta tilanteesta huolimatta. Mainittakoon myös, että aiemmassa roolissani PK-yrityksen toimitusjohtajana kehitin toimintaa kokonaisvaltaisesti ja sain liikevaihdon tuplattua parissa vuodessa. Muutenkin osaamiseni on ajan tasalla, eli käytän sujuvasti nykyaikaisia tietojärjestelmiä sekä toimin luontevasti kaikenlaisten ihmisten kanssa. Kielitaitoni on myös suhteellisen laaja. Tärkeimpänä taitonani pidän kuitenkin kykyäni hahmottaa kokonaisuuksia ja löytää toimivia ratkaisuja hyvinkin nopeasti, mutta riittävästi harkiten. Eli mikäli kaipaatte organisoinnin ammattilaista, joka osaa laittaa hymyssä suin asiat sujumaan, niin mielelläni keskustelen lisää. Kiitos kun katsoit, ollaan yhteyksissä.